34. Ihan alkujaan Pohjanmaalta, mutta Espoosta nykyisin. Että Miten sä oot sinne Espooseen päätynyt? no töitten perässähän sinne niin kuin kaikki muukin. Että Mitä sä teet ammattisessa? mä oon myyjä kautta ostaja. Mä tilaan meidän firmasta tavaraa ja Minkälainen? se on työkalu- ja varaosaliike. Mites sä huomasit, että sä oot kipeä? Se lähti, mulla tuli verta yskän mukana pari kertaa ja mä menin työterkkarilla ja se laittoi mut jorviin sieltä eteenpäin sitten. Yskän mukana. Sitä ei tullut paljon, mutta mä kuitenkaan, että käydään tsekkaamassa. Niin, työterveyslääkäri laittoi jorviin, kun ne otti keuhkokuvat työterkkarilla. Niin siellä ne näki siellä jotain pientä ja sitten ne laittoi jorviin ja otettiin lisää kuvia ja ruvettiin tutkimaan. Ja tutkimuksia meni kauan. Me tutkittiin yli puoli vuotta varmaan. No sitten aloitettiin sytostaatit. Multa leikattiin kilpirauhasesta toinen puoli siinä tutkimusten aikana kyllä. Ja siitä ne ilmeisesti sitten totesi, että se on syöpää. Ja mites tää eteni tänne keuhkoon? Se oli siellä jo. Se oli siinä paikassa. Niin. Et en tiedä kauan, koska se on alun perin lähtenyt. Että siellä ne epäilee, että se on trakeasta lähtenyt ja levinnyt keuhkoihin. Aluksi ne tietysti veikkaili, että lääkkeet toimii hyvin. Ja sitten aloitettiin ne sytostaatit. Ja niillä oli aluksi jotain pientä vaikutusta, että ne siellä jopa pieneni osa kasvaamista. Osa pysyi ennallansa. En nyt muista taas tarkkaan montako kertaa sitä annettiin mulle. Sitten pidettiin taukoa. Todettiin, että se jatkaa edelleen menoa. Annettiin samaa myrkkyä uudestaan, vaikka ei se enää vaikuttanut mitään. Sitten oli taas, sitä annettiin useita kertoja niin kuin sitä samaa tavaraa. Taas todettiin, ettei se auta mitään. Tai pidettiin taukoa, otettiin kuvat, todettiin, ettei se auta mitään. Sitten annettiin pillerinä jotain samanlaista. Suun kautta, kun ennemmin meni suoneen kaikkia. Sitten annettiin pillerinä vielä jotain sytostaattia samantyylistä. Eihän sekään mitään auttanut. Sitten lopuksi todettiin vaan, että ei voi tehdä mitään. Miten niin ei voi tehdä mitään? Minä ei annettu sitten hoitoa ja sanottiin, että otin peskat kotiin. Niin, tyyli, että mene kotiin ja odota kuolemaa. Viimeisen kerran, mitä mä hyksis olin, niin mä sanoin, että eikö voi kokeilla jotain tai tuollainen maailma täynnä kaikkia lääkkeitä sun muuta, niin lääkärin vastaus, että on väärin käyttää yhteiskunnan rahoja, että kokeiltaan jotakin. Siinä vaiheessa mä kävelin hyksistä pihalleen kanssa sen jälkeen käydyssä. Sitten ruvettiin tutkimaan vaihtoehtoja. Kävin yksityisellä puolella ja no siellä oli vähän samaa tyyliä, että voitaisiin kokeilla jotakin target now -testiä sun muuta, mutta pitäisi ottaa keuhkoosta näytepala. Sanottiin, että se on mahdotonta ottaa, ei pysty tehdä. Sellaista ei voi tehdä. No täällähän se otettiin saman tien, kun mä tänne tulin. Sitten mä kuulin sukulaisten ja ystävien kautta Merifistä. Soitin saman tien Mikalle ja se laittoi paperit eteenpäin ja täällä ollaan. No onhan se mahtavaa. Suomessa julistettiin kuolleeksi ja täällä. Kyllä, tää sanotaan, että pystytään tehdä vaikka mitä, että älä hätäile. Että mä kysyin Suomessakin keuhkojen sädettämisestä, ne sanoi, että ei pystytä. Keuhkoja ei pystytä sädettämään missään.
Ja täällähän on Täällä mä oon nyt ollut seitsemän kertaa jo säilytyksessä. mitä se tekee mieli sanoa niin Suomessa? No eniten ärsyttää just, että silmät kirkkaana valehdellaan. Että mun mielestä syytteeseen pitää laittaa kaikki tällaiset lääkärit, jotka väittää, että mitä ei ole tehtävissä, vaikka ympäri maailmaa voidaan tehdä vaikka mitä. Että voisi vähän miettiä. Mun mielestä niiden pitäisi kertoa, että maailmalla on jotakin, mitä voidaan tehdä. Millainen se hoito on Täällä täällä? tosi todella mukavaa, koska täällä on ihmiset ihan erilaisia kuin Suomessa. Suomesta yli lääkärikin vielä kenistyy ja katsoo lattiaan, että tää kaikki hymyilee ja morjestaa ja on ystävällisiä ja ei mitään valittamista. Pelottaako sua tauti? Pelottaako mua tautiin? Suomessahan puhutaan hirveästi, että Intiassa on paljon sairaalabakteereja. Niin, en sellaista mure. Ei varmaan jostain syöpää. Niin, Se on aika pieni. niin kyllä. Se on aika pieni. Miten sä kuvailisit tämän Medifin palvelun? Millaista palvelua? No mun mielestä ihan mahtavaa, että todella hienoa, että tällaista tehdään. Kerro vielä hirveän, millaista sä miksi se on mahtavaa ja mitä sä oot tehnyt? No että ylipäätään joku tekee tällaista, että hoidetaan ihmisiä Suomesta muualle, kun Suomessa ei tehdä mitään. Ja palveluhan on mahtavaa, että se on tyylin kädestä pitäen viedään joka paikkaan, että ei jää epäselväksi asiat, että ei tarvi yksin selvitellä mitään. Että täällä on kaikki hoidettu niin hienosti siitä asti, kun tänne on tullut. Että otettu parempia kuvia, PET-kuvat, mitä Suomessa ei otettu kertaakaan esimerkiksi. Suomessa otettiin jo jotain perus TT-kuvia vain keuhkoista. Täällä otettiin saman tien PET-kuvat, että nähtiin se taudin todellinen aktiivisuus tulevaisuudelta. No vuosia lisää tietysti. Mutta sulla on ollut aikamoinen tämmöinen vuoristomatka. Nyt sanotaan, että ei kuollut. Joo. Niin aika villiä. No onhan se välillä joo. Miten sä pystyt noin tyyliin? No mä oon itse asiassa koko taudin ajan mä oon ollut, että mä en stressaa liikaa, että mä oon ajatellut, että mennään sillä mitä mennään. Koska ei se mun mielestä murehtimalla parane yhtään se paremmaksi. Että huumoria pitää olla mukana.